Leijona puolustaja pelaa kiekkoa kuitenkin Pohjois-Amerikan päätyyn ja näin saadaan Suomen alivoimapelaajan vauhin vaihdettua. Matthews tulee ohitse Ristolaisen, ajaa maalille, Rinne torjuu, kiekko on sisässä ja Connor McDavid taitaa olla maalin tekijänä. Vähän liian rohkeasti pelasi siinä kanssa. Näitä liukkaita nopeita pitää pystyä vaan peilaamaan kulmaan, eikä aja vastaan noissa tilanteissa. Siellä tulee niin paljon taitoja. Luulisin, että Jack Eichel oli joka tuikkas reboundin siitä sisään. Lepistö on katollaan. Kiekko tottelee nyt Pohjois-Amerikan joukkuetta. Jonathan Drouin jättää kiekko taakse. Rinne on vaikeuksissa. Ei ole kiekko maalissa. Ville Pokka pelastaa maali viivalta. Kiekko ei ole kokonaan ylitse maaliviivasta, se on varma asia. Tuo kuvakulma, joka täällä näytetään valotaululta, valehtelee. Se tulee sellaisesta kulmasta. Jos omiin silmiini nyt pystyn lainkaan luottamaan, niin sanon, että tämä ei ole maali. Se on lähellä, mutta Pokka pelastaa sen ihan viime hetkessä. Siinä oli Suomelle valtava pelastus. Mutta nyt kysymys on siitä, että Mikko Koivu tulee kysymään aivan oikea asia. Siellä oli Dan O'Halloran Pohjois-Amerikan vaihtoehtion edessä kysymässä, haluaako hän... No niin, maali hyvä, hylätään. Vilppula-aloitus, voitto Olli Määttä. Pientä epävarmuutta maali edustalla kiekon kanssa ja jälleen sieltä pusketaan kiekkoa. Se on maali viivalla ja se on sisässä ja Pohjois-Amerikka johtaa 2-0. Siinä tyypillinen tätä, mistä ollaan puhuttu. Pikkusen ollaan unessa ja sieltä tullaan todella nopeasti kolmalla jätkällä kiinni ja sitten kiekko välittömästi maalle. Edellinen tilanteen Ville Pokka pelasti, nyt se jäi siihen maaliviivalle ja kukaan ei sitä käynyt siivoa ennen kuin pukattiin rinteen mukana maali. Tässä Määtältä kiekko irtoaa. Matthews pelaa sen maalille. Rinne torjuu yhden. McDavid pelaa tilanteen loppuun. Lyö Pekka Rinnettä. Kiekko on siellä maaliviivalla. Ja Pekka Rinne työnnetään maalin sisustaan ja sinne myös kiekko valuu siinä samassa. Tässä tietysti Suomella voisi olla haastopaikka, mutta pukkaako Team Kanadan pelaaja rinteen sinne? Rinteen omasta luistimen terästä kiekko. Katsotaanpa tästä kuvakulmastamme. McDavid lapioi kiekkoa. Tästä kuvakulmasta on vaikea sanoa, kuka Pekka Rinteen sinne maalinperukoille työntää. Katsotaanpa tämä kuva vielä kertaalleen. Kiekko on siellä maaliviivalla. Mark Scheifele tulee, hän työntää Alexander Barkovia ja Barkovin kautta sitten Rinne joutuu takapärin liukuun ja Rinne potkaisee maalin omiin. Päätös on valmis. Dan O'Halloran tulee sen kertomaan. After reviewing the play, it's been determined that there's interference on the goaltender, so there's no goal. 1-0. Ristolainen vastassaan Goodrow. Korpikoski ei saa kiekkoa. Takaisin Ristolainen. Nostaa viivalle. Pareko tulee vasten. Johnny Goodrow ohjaa ja 2-0. Tätä maalia ei sitten enää hylätä. Eugene Hopkins. Drouin. Jonathan Drouin loistavat kärkiliikkeet ja 3-0. Tällä hetkellä Pohjois-Amerikan pojat nauttivat pelistä ja Suomi on valitettavasti matkustajana kyydissä. Taustalta Eugene Hopkins varmistaa ja hän tuo kiekon Suomen alueelle. Drouin loistava syöttö. Pareko laukoo Vilppula. Syöttö suoraan Komorovin jalkoihin. Siitä kakkoskiekko ja McKinnon 4-0. Voi pojat! Siinä oli jälleen tätä Suomi, mikä oikein turhauttaa tätä ylhäältä kattoa. Siellä saadaan irtokiekko Vilppulalta. Kiekko täysin haltuun. Kunnon jämäkkä hyvä syöttö ja Suomella on 2-1 toiseen suuntaan. Kiekko kääntyy. Tässä vielä. Suomella kääntyy 2-1 tiedossa, niin Vilppulan hätäinen syöttö Kovarovia jaloille. Ja se kääntyy niin nopeasti Suomen maalille, että Rinne selvittää ykkösen, mutta Nathan McKinnon on sitten arpa, jota hän ei saa enää Olli Määtän kanssa kuriin. Ja tässä kuitenkin pitää puhua niistä asioita, mitä Suomen pitää parantaa. Yksi on ehdottomasti puolustajien maalien edusta pelominen. On aivan liian pehmeitä oltu oman maalien edusta. Komarov painaa hyvän taklauksen, päätyy Vilppula, kaventaa 4
ja Suomi saa kuparisen rikki. Jotain positiivista ja se tulee jälleen Leo Komarovin ansiosta, kun hän rymistelee tuonne päätyyn, ottaa Colton Parayko'n taklauksella irti. Ja nyt pikkumusta sitten pomppii suotuisasti suomalaisittain.